Ja näin on päästy 12 osa Babylonin kirjasta. Ne on siellä tuolla, mennäänpäs kartalle. Trinidadissa ja Port of Spain pääkaupunki tuossa. No, tuolla nyt sitten ja uusi lähtö seikkailuun, eli nyt ne pyrkii sitten johonkin maahan, lähtevät sieltä. Nyt mukaan tulee sitten 3 tuntematontakin kaveria. Näin se menee. Uusi lähtö. 2 päivää myöhemmin lähdemme kaikki 6. Bowenin perhe, pelastusarmeijan kapteeni ja tusinan verran lähipaarien tyttöjä, jotka olivat jostakin saaneet tietää lähdöstämme, ovat saattamassa meitä. Yhden tytön suudeltua minua Margaret sanoo nauraen, Henry, joko olette ehtinyt kihlautua? Tuohan on kevyt mielistä. Näkemiin kaikille, ei kun hyvästi. Mutta muistakaa, että teillä tulee olemaan ikuisesti paikka sydämissämme. 4 aikaan iltapäivällä lähdemme hinaajan vetäminä. Pääsemme nopeasti ulos satamasta, katsoen viime hetkeen asti rannalla seisovaa joukkoa, joka heiluttaa valkoisia nenäliinoja. Heti hinaajan köyden irrottua kohtaamme ensimmäisen niistä miljoonista aalloista, jotka meidän on ylitettävä ennen kuin pääsemme perille. Veneessä on 2 puukkoa. Toinen on minulla, toinen Maturettella. Kirves ja masette. Yritän tässä samaan aikaan avata karttaa tonne. Eli on menossa tonne Kolumbiaan, se on täällä asti. Pitkä matka, 1200 kilometriä. Jätetään tää nyt vaikka näin sitten tuolta Trinidadista. No niin, veneessä on 2 puukkoa. Toinen on minulla, toinen Maturettella. Kirves ja masete ovat Clouseautin käsien ulottuvilla. Tiedämme varmasti, ettei muilla ole aseita. Olemme sopineet 3 kesken, että korkeintaan 1 meistä saa nukkua kerrallaan. Auringon laskeessa koululaiva tulee saattamaan meitä puoleksi tunneksi. Sitten se tervehtii ja poistuu. Mikä sun nimes on? Leblon. Mikä saattue? 1927. Tuomio. 20 vuotta. Entä sinä? Kargoret. 1929. 15 vuotta. Olen pretagnelainen. Olet pretagnelainen, etkä osaa purjehtia. Niin. Minä olen Dufils, kotoisin Ansersista. Sain elinkautisen, koska heitin oikeudessa typerän huulen. Muuten olisin päässyt 10 vuodella. Tulin 1929. Minkä huule? Tapoin vaimoni silitysraudalla. Oikeudessa joku kysyi minulta, miksi olin käyttänyt silitysrautaa. En tiedä miksi, mutta vastasin, että sen takia, että hän jätti paidat rypyille. Asianajajani väitti, että tämän typerän lauseen takia ne pamauttivat minulle elinkautisen. Mistä te lähditte? Metsätyöleiristä nimeltään Cascade, joka on 80 kilometrin päässä St. Laurentista. Se oli helppoa, sillä meillä oli aika paljon vapauksia. Meitä oli 5. Miten niin 5? Missä ne 2 muuta on? Vaivautunut hiljaisuus. Clouseau sanoo, kundit, me ollaan miesten kesken ja koska aiotaan ruveta kimppaan, meidän on oikeus tietää. Kerron kaiken, sanoo Kargoret. Meitä oli todellakin 5. Ne puuttuvat kundit olivat kertoneet olevansa kalastajia Cannesista. He eivät maksaneet mitään, väittäen, että heidän työnsä veneessä korvaisi kaiken rahan. Kuitenkin matkan aikana huomattiin, ettei kumpikaan tiennyt mitään purjehtimisesta. Me mentiin rantoja hipoen Hollannin ja
Englannin Guyanan ohi ja päädyttiin sitten Trinidadiin. Georgetownin ja Trinidadin välillä tapoin sen, joka väitti olevansa reissun kapteeni. Se kundi ansaitsi kuoleman, sillä päästäkseen ilmaisesti mukaan se oli kusettanut kaikkia merimiestaidollaan. Kuitenkin oltiin vähällä hukkua ainakin 20 kertaa. Toinen pelkäsi samaa kohtaloa ja hyppäsi vapaaehtoisesti mereen, jättäen peräsimen villiksi kovassa hiivarissa. Me tehtiin mitä voitiin. Vene täyttyi useita kertoja. Törmättiin karille ja pelastuttiin jonkun ihmeen kautta. Annan kunnia sanani, että kaikki tämä on totta. On se totta, sanovat molemmat muut. Niin siinä kävi ja me oltiin yhdessä päätetty, että se kundi tapetaan. Mitä mieltä olet, papilla? En ole oikea ihminen tuomitsemaan. Mutta mitä olisit tehnyt meidän tapauksessamme? Vaikea sanoa. Olisi pitänyt olla mukana ja nähdä tilanne. Clouseau sanoo, minä olisin tappanut hänet, sillä tuollainen valhe voi tappaa kaikki. Hyvä, ei puhuta siitä enää. Mutta minusta tuntuu, että pelästyitte ja pelkäätte vieläkin ja olemme merellä vain sen takia, että on pakko. Eikö niin? Kyllä, vastaavat he kuorossa. Täällä ei sitten mitään paniikkia. Tapahtui mitä hyvänsä. Kukaan ei saa missään vaiheessa tuoda pelkoaan esiin. Joka pelkää, pitäkään turpansa kiinni. Tämä vene on hyvä. Se on nähty. Nyt on enemmän painoa, mutta laita on nostettu 10 sentillä, joten puntit ovat tasoissa. Poltellaan ja juodaan kahvia. Söimme kunnolla ennen lähtöä ja päätimme, että syömme vasta seuraavana aamuna. On 9. joulukuuta 1933. Matka alkoi 42 päivää sitten St. Laurentin sairaalasta. Clouseau on kirjanpitäjä. Olen saanut 3 arvokasta esinettä lisää, vesitiiviin teräskellon, jonka ostin Trinidadista, oikean kompassin, jossa on piirut ja kaikki, ja aurinkolasit. 3 päivää kuluu rauhallisesti, paitsi että 2 kertaa kohtaamme delfiiniparven. Meiltä valui kylmä hiki, kun 8 kalan joukkue alkoi leikkiä veneellä. Ne sukelsivat veneen alta pituussuuntaan ja tulivat pinnalle keulan kohdalla. Joskus osuimme niihin. Mutta seuraava leikki oli vaikuttavin. 3 delfiiniä tulee kolmiomuodostelmassa takapäin hurjaa vauhtia. Ollessaan melkein päällämme, ne sukeltavat ja tulevat esiin veneen molemmilta puolilta. Vaikka tuuli puhaltaakin voimakkaasti ja liikumme lujaa, nämä menevät vielä nopeammin. Tätä leikkiä kestää tuntikausia. Pienikin erehdys niiden laskelmissa, niin me olemme nuri. Uudet kaverit eivät sanoneet mitään, mutta heidän ilmeensä olivat näkemisen arvoiset. Keskellä 4. vuorokauden yötä puhkeaa kammottava raju ilma. Se oli todellakin jotain hirvittävää. Pahinta oli, etteivät aallot olleet samansuuntaisia. Usein ne törmäilivät toisiaan vasten. Toiset olivat pitkiä, toiset lyhyitä. Siitä ei saanut mitään selvää. Kukaan ei sanonut mitään paitsi Clouseau, joka kiljui aina välillä. Antaa mennä, kaveri. Toi onnistuu siinä, missä muutkin. Tai sitten hän sanoi, varo, mikä tulee takaa. Aaltojen vauhtikin vaihteli. Usein laskin tarkkaan, missä kulmassa otan seuraavat, kun se yhtäkkiä onkin ahterin alla ja pudottaa vesimassat harteilleni. Kattila kädessä miehet tyhjensivät venettä taukoamatta. Kaikesta huolimatta vene ei koskaan täyttynyt yli 4, joten uppoamisen vaaraa ei ollut. Tätä juhlaa kesti puoli yötä. Sateen takia aurinkokin näkyi vasta 8. Myrskyn rauhoituttua tervehdimme kaikki ilolla aamuaurinkoa. Ennen mitään muuta. Kiehuvaa kahvia, tölkkimaitoa, kivikovia korppuja
jotka olivat kahviin kastutettuna ihan herkullisia. Yöllinen taistelu on imennyt minusta viimeisetkin mehut, ja vaikka meri on vieläkin epävakaa, pyydän maturetteja tuuraamaan minua vähän aikaa. Haluan nukkua. Olen ehtinyt nukkua 10 minuuttia, kun maturetti ottaa aallon sivuttain ja vene täyttyy 3/4. Kaikki uiskentelee. Purkit, priimus, huovat. Kahlaan peräsimeen ja ehdin viime tingassa välttää aallon, joka oli taittumassa päällemme. Onnistuin kääntämään perän aallolle, joka työntää meitä 10 metriä eteenpäin. Kaikki tyhjentävät venettä. Maturetten käsittelemä pata tyhjentää 15 litraa kerrallaan. Kukaan ei pyrikään pelastamaan tavaroita. Kaikilla on vain yksi ajatus päässä. Tyhjentää nopeasti vene, joka raskaana puolustautuu huonosti aaltoja vastaan. Minun on tunnustettava, että uudet kaverit toimivat hyvin ja Kargoret työnsi epäröimättä vesitynnyrin laidan yli keventääkseen venettä. 2 tuntia myöhemmin vesi on poissa, mutta olemme menettäneet huovat, priimuksen, puuhiilisäkit, bensakanisterin ja vesitynnyrin. Viimeksi mainitun tosin tahallisesti. Halutessani vaihtaa housuja huomaan, että matkalaukkuni on mennyt samoin kuin 2 suojapukua. Veneen pohjalta löytyy 2 pulloa rommia. Tupakka on kadonnut tai kastunut. Sano, kundit, otetaan ensiksi kunnon huikat rommia ja sitten avataan varalaatikko, niin nähdään mitä meillä on. On tuoremehua, hyvä. Sitä täytyy annostella. Siellä on keksilaatikkoja. Tyhjentäkää yksi ja tehkää siitä keiti. Pannaan säilykepurkit perälle ja tehdään tulilaatikon laudoista. Säikähdyimme äsken, mutta nyt vaara on ohi. Jokaisen on oltava tilanteen tasalla. Tästä lähtien kukaan ei saa sanoa, minulla on jano tai minulla on nälkä tai minä haluan tupakkaa. Onko selvä? Selvä on, papi. Kaikki toimivat hyvin. Tuulikin laantui ja voimme keittää lihakeiton. Kunnon pakillinen lämmitä soppaa ja korput helpottavat tilannetta ja siirtävät nälän seuraavaan päivään. Jokainen sai myöskin pienen annoksen teetä. Varalaatikosta löytyi tupakkakartonki, jossa on 24 8 savukkeen pakettia. Muut päättävät, että ainoastaan minä saan polttaa pysyäkseni hereillä. Ja jotta ei olisi kateellisia, Clouseaut ei sytytä savukkeita, vaan tarjoaa minulle tuulta. Siten kaikki sujuu ilman riitoja. Olemme olleet jo 6 vuorokautta liikkeellä, enkä ole vieläkään saanut nukkua. Koska illalla on rasvatyyntä, nukun lähes 5 tuntia. Herään 10 aikaan illalla, edelleen peilityyntä. Muut ovat jo syöneet ja jättäneet minulle maissijauhoista tehtyä muusia ja savustettuja makkaroita. Oikein hyvää. Tee on jäähtynyttä, mutta ei se tee mitään. Polttelen ja odotan tuulen nousemista. Tähdet loistavat taivaalla. Ainoastaan etelän risti vetää kirkkaudessa vertoja pohjan tähdelle. Otavakin erottuu selvästi. Ei pilven hattaraakaan. Kargoret paalelee. Häneltä hävisi takki ja hän on paita hihasillaan. Lainaan hänelle suojapuku. 7. vuorokausi lähtee käyntiin. Miehet, emme ole enää kaukana. Luulen, että olemme ajautuneet liian pohjoiseen, joten otan kurssin länteen. Olisi syytä päästä maihin, varsinkin kun makea vesi on lopussa. Me luotamme sinuun, sanoo Kargoret. Kyllä me luotamme sinuun, sanovat muutkin kuorossa. Tee miten parhaaksi näet. Vasta 4 aikaan aamulla kunnon tuuli päästää meidät liikkeelle. Tämä tuuli, joka kestää 2 vuorokautta, on tarpeeksi voimakas pitääkseen hyvää vauhtia päällä, kuitenkin ilman, että aallot hakkaavat kokkaa. Olemme päättäneet jättää Kolumbiaan miehet, jotka liittyvät seuraamme Trinidadissa. He eivät halua kuulla puhuttavankaan pitkästä merimatkasta.
He sanovat luottavansa minuun, mutta ei isäähän. Myönnän, että se on heidän asiansa ja sovitaan, että lasken heidät maihin melkein asumattomalle niemimaalle nimeltään Guajira. Tässä on tämä Guajira. Guajiran niemimaa. Kolumbia. Ja yö on loistava ja tähtitaivas helpottaa rantautumista. Valitettavasti on syvää ja meidän on mentävä vaarallisen lähelle kallioista rantaa ennen kuin ollaan 1,5 metrissä. Paiskaamme kättä. He laskeutuvat tavaroinen veneestä ja kahlavat maihin. Seuraamme tilannetta mielenkiinnolla ja hieman surullisena. Sääli, että he lähtevät. He ovat käyttäytyneet hyvin, olleet koko ajan tilanteen tasalla. Heidän kahlatessaan tuuli lakkaa kokonaan. Paska juttu. Toivottavasti meitä ei ole nähty Rio Hassasta, joka on lähin kylä. Se on ensimmäinen satama, jossa on poliisiviranomaisia. Toivotaan parasta. Odottamista. Kaverit ovat häipyneet heilutettua rannalta valkoista nenäliinaa. Tuulta ja äkkiä, jotta pääsisimme pois Kolumbiasta, joka on meille kysymysmerkki. Me emme tiedä, luovutetaanko täältä karkurit. Mieluummin liikumme varmalla pohjalla ja menen brittiläisen Hondurasiin. Tuuli nousee vasta 3 aikaa iltapäivällä. Purjeet nostetaan ja pääsemme lähtemään. Olemme jo purjehtineet yli 2 tuntia, kun miehitetty partiovene lähestyy meitä kohti ampuen varoituslaukauksia. Jatkan siitä välittämättä pyrkien avomerelle aluevesien ulkopuolelle. Mutta se on mahdotonta. Voimakas moottorivene saavuttaa meidät 0,5 tunnin taka-ajon jälkeen. Ja joudumme antautumaan 10 miehen kiväärien edessä. Kummallisen näköisiä nämä sotilaat tai poliisit. Likaiset housut, jotka ovat olleet joskus valkoiset. Lahot puserot, joita ei ole koskaan pesty. Kaikki paljon jaloin paitsi päällikkö, jolla on paremmat vaatteet ja joka on siistimmän näköinen. Joskin heillä on kehnot vaatteet, niin he ovat aseistetut hampaisiin asti. Panosvyöt, hyväkuntoiset sotilaskiväärit ja käden ulottuvilla tikarit. Heidän päällikkönsä on ristiverisen murhaajan näköinen. Hänellä on iso kaliberinen revolveri, joka sekin roikkuu panosvyöstä. Emme ymmärrä, mitä he puhuvat, mutta katseet, eleet ja äänensävyt ovat vihamielisiä. Kävelemme 9 kiväärin saattamina satamasta vankilaan. Kylän läpi, joka on kuin onkin Rio Hatsa. Vastaanotto ei ole niitä mieltä kohentavimpia. Saavumme pienen muurin ympäröimän vankilan pihalle. 20 likaista ja partaista vankia seuraa meitä istuen tai seisten vihamielisen tuntuisina. Vamos, vamos. Sen ymmärrämme. Liikettä. Se onkin vaikeata, sillä vaikka Clouseau voikin jo paremmin, niin hän ei pysty kipsinsä takia kävelemään kovin lujaa. Päällikkö, joka oli jäänyt taakse, ottaa meidät kiinni. Hänellä on kädessään kompassi ja suojapuku. Hän syö keksijämme ja ymmärrämme heti, että meiltä riistetään kaikki. Emmekä erehdy. Meidät suljetaan inhottavan likaiseen huoneeseen, jonka ikkunassa on paksut kalterit. Lattialla on lautoja, joiden vieressä on jonkinlainen puinen tyyny. Ne ovat sängyt. Ranskalaiset, sanoo ikkunan takaa eräs vanki heti kun poliisit ovat sulkeneet oven. Mitä asiaa? Ranskalaiset, ei hyvä. Mikä ei hyvä? Poliisi. Kyllä, poliisi ei hyvä. Ja hän poistuu. Yö on laskeutunut ja sähkölamppu luo heikon valon huoneeseen.
Itikat inisevät korvissamme ja tunkeutuvat neniimme. Tässä sitä nyt ollaan. Tuli kalliiksi laskea kundit maihin. Minkäs voit? En sitä voinut tietää. Tuulen vika se oli. Menit liian lähelle rantaa, sanoo Clouseau. Pää kiinni. Nyt ei kannata syytellä toisiamme, vaan päinvastoin. Meidän on vedettävä yhtä köyttä lujempaa kuin koskaan. Anteeksi, papi, olet oikeassa. Ei se ole kenenkään syy. Olisi liian epäoikeudenmukaista, että niin monen taistelun jälkeen karkumatka saisi näin surkean lopun. He eivät tarkastaneet meitä. Minulla on köntti taskussani ja panen sen heti paikalle. Saman Clouseau. Hyvä, ettei niistä luovuttu. Sitä paitsi se on tiivis ja kätevä lompakko, joka on helppo kantaa mukana. Kelloni näyttää 8. Meille tuodaan nyrkin kokoinen kimpalle ruskeata sokeria ja vedessä ja suolassa keitettyä riisivelliä. Buenas noches. Se on kai hyvää yötä, sanoo Maturetti. Aamulla 7 meille tarjotaan erinomaista kahvia pihalla. 8 aikaan päällikkö kävelee pihan poikki. Pyydän häneltä lupaa hakea tavaramme veneestä. Joko hän ei ymmärrä tai sitten hän teeskentelee. Mitä enemmän katson häntä, sitä enemmän hän muistuttaa murhaajaa. Hänellä on vyöllään taskumatti, jonka hän vetää esiin. Irrottaa korkin, ottaa kulauksen. Sylkäsee ojentapullon minulle. Se on ensimmäinen ystävällinen ele. Otan ja juon. Onneksi join vain vähän, sillä se maistuu pirtulle. Nielen nopeasti ja alan yskiä. Tuo intiaanin ja neekerin sekoitus nauraa äänekkäästi. 10 saapuu useita siviilimiehiä, joilla on valkoiset puvut ja kravatit. Heitä on 6 tai 7 ja he menevät rakennukseen, joka näyttää vankilan toimistolta. Meidät kutsutaan sisään. He istuvat puoliympyrässä salissa, jota koristaa maalaus valkoisesta upseerista, jolla on suunnatun määrä kunniamerkkejä. Presidente Alfonso López de Colombia. Eräs herroista pyytää ranskaksi Clouseauta istumaan. Muut saamme jäädä seisomaan. Keskellä oleva laiha, kotkan nenäinen ja silmälasipäinen tyyppi alkaa kuulustella minua. Tulkki ei tulkitse mitään, vaan sanoo minulle, herra, joka puhui ja joka tulee kuulustelemaan teitä, on Rio Hatsan tutkintotuomari. Muut ovat paikallisia merkkihenkilöitä, jotka ovat hänen ystäviä. Minä olen tulkkina, olen haitilainen ja johdan kunnan sähkötöitä. Luulen, että jotkut näitä ihmisistä, ehkäpä tuomarikin, ymmärtävät ranskaa. Tuomari hermostuu tästä alustuksesta ja aloittaa kuulustelun espanjan kielellä. Haitilainen kääntää kysymykset ja vastaukset. Oletteko ranskalaisia? Kyllä. Mistä tulette? Trinidadista. Sitä ennen. Martiguesta. Valehtelette. Saimme tietää jo viikko sitten, että 6 ranskalaista karkuria on tulossa maahamme. Hyvä on, olemme vankikarkureita. Siis Cayennestä. Kyllä. Te olette varmaan vaarallisia roistoja, kun niinkin hieno valtio kuin Ranska lähettää teidät näin kauas ja rankaisee niin ankarasti. Ehkä. Varkaita vai murhamiehiä? Olemme tappaneet. Matador, se on sama asia. Te olette siis matadoria. Missä ne 3 muuta on? He jäivät Trinidadiin. Valehtelette taas. Te laskitte heidät maihin 60 kilometrin päähän täältä paikkaan nimeltä Castille. Onneksi heidät pidätettiin ja he ovat kohta täällä. Onko vene varastettu? Ei, saimme sen lahjaksi. Hyvä. Pysytte täällä, kunnes kuvernööri tekee päätöksensä. Rankaisen teitä aluksen kapteenina siitä, että laskitte 3 rikostoverianne Kolumbian alueelle yrittääkseni sitten paeta meritietä. 3 kuukaudella vankeutta ja muita 1.
Käyttäytykää hyvin, muuten saatte tuntea sen nahoissanne. Poliisit ovat kovia miehiä. Onko teillä jotain sanottavaa? Ei. Haluaisin ainoastaan hakea tavaramme ja elintarvikkeet veneestä. Tulli on takavarikoinut kaikki paitsi housut, paidan, takin ja parin kenkiä jokaiselle teistä. Loput on takavarikossa. Turha yrittää mitään, niin sanoo laki. Poistumme pihalle. Paikalliset vangit piirittävät tuomarin. Herra, herra. Hän kulkee ohi tärkeän näköisenä. He poistuvat vankilasta. Yhden aikaan tuodaan muutkin kuorma-autolla. He kulkevat noloina matkalaukut kädessään. Menemme huoneeseen heidän kanssaan. Minkä mielettömän virheen teimmekään ja kaiken lisäksi jouduitte meidän takiamme pulaan, sanoo Kargoret. Tämä on anteeksi antamatonta, Papillon. Voit tappaa minut, jos haluat. En edes puolustaudu. Emme ole miehiä, olemme runkkareita. Ja kaikki sen takia, että pelkäsimme merta. Ensivaikutelma Kolumbiasta ja kolumbialaisista osoittaa, että merenvaarat ovat huvittavia näiden tyyppien rinnalla. Jäitte kiinni tuulen puutteen takia. Kyllä. En minä rupea tappamaan ketään. Kaikki tehtiin virhe. Olisin kieltäytynyt laskemasta teitä maihin ja asia olisi ollut selvä. Olet liian hyvä, papi. Ei, olen oikeudenmukainen. Kerron heille kuulustelusta. Voihan olla, että kuvernööri laskee meidät vapaaksi. Niin, toivossa on hyvä elää. Olen sitä mieltä, että tämän puolisivistyneen paikkakunnan viranomaiset eivät voi tehdä päätöstä meidän suhteemme. Ainoastaan korkeimmat portaat voivat ratkaista, voimmeko jäädä Kolumbiaan. Luovutetaanko meidät Ranskalle vai saammeko jatkaa veneellämme? Johan on helvetti, jos ihmiset, joille emme ole tehneet mitään, valitsevat pahimman vaihtoehdon. Sillä emmehän ole tehneet minkäänlaista rikosta heidän maaperällään. Olemme olleet täällä jo viikon. Ei mitään uutta paitsi huhut, joiden mukaan meidät siirretään suurempaan kaupunkiin Santa Martaan, joka on 200 kilometrin päässä. Näiden merirosvojen näköisten poliisien suhtautuminen ei ole muuttunut. Eilen minut melkein ammuttiin, koska otin saippuani eräältä heistä. Ollaan yhä itikoiden kanssa samassa huoneessa, joka on hieman siistimpi, sillä Maturetti ja Kargoret pesevät sen joka päivä. Alan menettää toivoni ja luottamukseni. En luota näihin puoliverisiin intiaanien ja mustien intiaanien ja espanjalaisten jälkeläisiin. Eräs vanki lainaa minulle vanhan Santa Martalaisen lehden. Etusivulla komelee kuva meistä 6 ja alla poliisipäällikkö sikari suussa sekä 10 poliisia paukkuraudat kädessä. Ymmärrän, että pidätystä on romantisoitu ja heidän osuuttaan liioiteltu. Luulisi, että he ovat pelastaneet koko Kolumbia pidättämällä meidät. Ja kuitenkin valokuvissa rosvot ovat miellyttävämmän näköisiä kuin poliisit. Mitä nyt? Alan oppia muutamia sanoja espanjaa. Karata, fugarse, vanki, preso, tappaa, matar, kahle, cadena, käsiraudat, eoposas, mies, hombre, nainen, mujer. Joo, seuraava osa sitten ne pakenee sieltä Rio Hatsasta, mutta sitä odotellessa sitten.